Vielä pahempi kuin tavallinen kurja lapsuus. Kurja irlantilainen lapsuus. Vielä sitäkin pahempi on kurja irlantilainen Katolinen lapsuus. Kuuma päivä toukokuun, kun mä kotoa läksin, jäähyväiset hellät tyttösille jätin, isää tervehdin. Äiti muori kyyneleitä pyyhin, tuopin kuohuvan mä otin. Surun syömessäin, kun täältä lähden näin, on maailmalla päin niin monta vaaran paikkaa. Bussihousut lain, pantti taskussain, hyvät neuvot sain, on määränpäänä mulla Dublin onpa kivinen tie.